Olet seuraavaksi täyttämässä turvasuunnitelman kolmatta kohtaa. Nämä keinot otetaan käyttöön, kun omat selviytymiskeinot eivät auttaneet riittävästi. Tähän kohtaan kirjaat kaikki sellaiset sosiaaliset tilanteet, jotka voivat helpottaa oloasi ja auttaa pysymään turvassa ilman, että sinun tarvitsee kertoa itsetuhoisista ajatuksistasi. Jotkut kokevat olonsa helpommaksi ja turvallisemmaksi paikassa, jossa on muitakin ihmisiä. Tällainen paikka voi olla vaikka kirjasto tai kahvila. Oloa voi myös helpottaa harrastusporukka tai johonkin toimintaan osallistuminen. Tai ajan viettäminen sukulaisten, tuttavien tai ystävien seurassa. Pääasia, että saat ajatukset pois itsetuhoisuudesta.